chilikastikkeita. Kaiken näköistä chiliä löytyy, tuoretta chiliä, 3 erilaista. Hyvin kattava setti tehdä siitä itselleen salaatti. Sopii tietysti muillekin kuin kasvissyöjille. Sitten meillä löytyy chorizo-keitto, joka on ihan oikealla italialaisella chorizo-makkaralla tehty. Melko miedosti tulinen, mutta kyllä siitä tulee alkuun ihan mukava polte. Polte kuitenkin ja makujen kirjo. Sitten meillä löytyy tällainen espanjalainen romesco-dippi sekä jättirapuja. Pääruuista sen verran meillä löytyy kanaa, löytyy lihaa, löytyy kalaa, löytyy kasvisruokaa. Tulisuudet on yritetty mahdollisimman hyvin saada vastaamaan niitä, mitä tässä menussa on, mutta johtuen erityyppistä chileistä ja erilaisista aineista, mitä siinä on käytetty, joilla voi olla itsessään jo joko tulisuutta korostavaa tai laimentavaa vaikutusta, niin ne vähän ihmisestä riippuen niin saattaa tuntua hieman miedommalta tai tulisemmalta, mitä menussa lukee, mutta on yritetty mahdollisimman orjallisesti sitä noudattaa. Ja varsinkin nuo 4-5 tähden ruuat, niin ne on erittäin tulisia. Eli niiden kanssa kannattaa olla varovainen, jos ensimmäisiä kertoja on liikkeellä. Jälkiruuista meillä löytyy chipotle tiramisu, eli on tehty tämmöinen karpalo omena chipotle hilloke, joka on tällaisen perinteisemmän tiramisun kaverina. Ja sitten löytyy jäätelöannos kauden hedelmien kanssa sekä sitten jo melkein perinteeksi tullut virtelö, josta löytyy bourbonia, mansikkaa ja habaneroa. Tuosta pääruokana tuosta kasvisruuasta niin sellainen maininta, että siihen saa halutessaan tulisuutta lisää ihan niin paljon kuin haluaa. Että vaikka siinä lukee 1 tähti, niin siitä saa vaikka 5 tähteä, jos näin haluaa. Ei muuta, toivottavasti nautitte ruuista. Vielä kerran tervetuloa oikein paljon ja ei muuta kuin hyvää ruokailuhetkeä.